No niin. Tällaisen pitää hommata vaimollekin. Tää reiluja, siinä on oksia sitten, kato, sitä pitää lukea. Sitä pitää lukea sitä. Hyvä, sinähän tanssitkin. Hirveen päästä kiinni, et juokse kankaalle karkkuun. Hyvä Reijo. No niin, aina vaan, vielä vaan. Reunasta vaan. Hyvä. Hyvä, hyvä. Se on tuo pyörikotanssia. Hyvä. No niin, tämä on vähän. Tämmöisen kannattaa ostaa vaimollekin. Joululahjaksi. Se meni kyllä. Juu. Ei kirves jäänyt kiinni ja siitä se auki. Nyt minä annan sille kuolemaisku. Se on siinä. Se on nyt palasina tämä. Katsotaan tätä kierrettä ja mitä se sanoo tämä. Ei, se ei käy. Noi. Tosta. Näet se miten se tulee niin tollaksi. Noin. Tämähän tämä eroaa siis kaikista pelityksistä. Nimenomaan kaikki pelitykset ovat ennätyksiä. Kun Kiilan kanssa tehdään töitä, niin silloin me tapellaan sitä alaspäin mennään kittää. Silloin meidän täytyy nällätä ja jällätä, hakata ja pelätä. Tässä ei tarvitse. Vinoja päin. Eikö se täräytä käsitä vai? Ei. Se pitää varoa. Ei täräytä yhtään. Joo. No on kyllä löydä. Meni. Siitä. Se käännät ylös alas, niin sieltä tulee se mukavasti terä. Se on palas. No niin. Nyt rupes tulemaan. Ei haittaa kravatit eikä siitä vaan. Nyt olisi karmeita just kravatista. Aivan. Kato, luepa sitä pölkkyä vielä sitten. Vielä. Hyvä. Otas vähän. Nyt alkaa lähestyä se kriittinen hetki. Nyt kannattaa vähän katsomaan, kun se oksa kölöttää. Oksa kölöttää siellä, niin tosta vielä kato pois. Tosta noin. Sitten vielä pyyhkäiset tuolta pois sitten. Kova savo. Älä lyö mä käännän vähän turvallisuussyöstä. Vaikka tuolta puolella lyöt niin kuin tuonne. Tosta tuon Opastajina kaikki keksiä täällä itse. Eikä puhukkoon. Hyvä? No. Älä vielä heittää. Lyöt vielä tuosta reunasta yhden pois. Ja sitten kohti suoraan. Hyvä. Hyvä. Nyt on sitten se haastava hetki. Siellä on paljon asiaa ja sitten vaan yksinkertaisuuksia. Kato, se meni hienosti. Tässä se näet, että tuolla vipukilpalla kun lyö, niin se ei veistä yhtään. Tässä se on sitä puuheikkoa kohtaa. Nyt jos sä löysit näin, niin se ei lähde siihen. Anna kokeile! Kokeile! Vielä vaan huuelleen sitä samaa. Vähän etelässä. Käännetään toisinpäin, niin se on alas. Siellä on täältä oksan päin. Sitä voimaa hukkaa. No niin, se on siinä. Tutkin tuon tehjä. Kiitoksia. Se on nyt siinä, eli se saat sen oksan. No niin, aina tulee. Aina tulee. Se pitää sitä akkupölkkyä vähän matalammalla. Niin joo, kyllä kyllä. No niin. Okei, siis jääpä sille, että kun käydään toisinpäin, niin se on yhtä pitkä, niin nyt se menee. Nyt se menee. Hyvä. Vielä. Voi et. Lapinmestarilla on kysyntää. Okei, joo. Tähän merkitsee sitä, että se ei koskaan tätä ei tarvitse lähteä. Mutta valtikin tässä on kova. Ihan se energia pitää tästä purkautua, mutta ei sitä tarvitse käyttää tähän alaspäin. Se on taas se kerta kaikkiaan levittää tätä puusta puusta 8 senttiä. Puuttumme täältä.
Täällä pääsee itse kokeilemaan. Se on käytössä siinä Maria näyttää vähän mallia ja keksiä itse opastaa käsistä pitää. Kannattaa mennä. Antti meni vähän jäähyllä välillä. Syömään välillä. Kannattaa mennä kokeilemaan. Sitä pääsee ihan itse tuossa koittamaan. Onnistuu. No niin, tervetuloa kokeilemaan.